No niin, tervetuloa tänne Minecraftin pariin. Yes, viime kerralla oltiin tunneleissa, käytiin jokin timaatteja. Meillä löytyi timaatteita nyt 7 kappaletta. Redstoneja löytyy vaikka muille jakaa. Noin. Pistäis redstone tuolle oma rivi. No ja sit toi tohon vaikka nää tänne noin. Okei, pistäis kultaore tonne. Heitään koalia sinne vähän, että niistä tulee jutski, pistää ironit tonne, me ei tarvita muuta enää, heitäs noi turhat kamat tästä tonne, noi. Nyt meillä on cobblestone hyvin, tehdään vähän stairsei, kumminkin tarvitaan niitä, niin tehdään tommonen kakkolk, ne ei riitä mihinkään. Tehdään lisää, tehdään tommonen 6-4, noin. Okei, no eihän me ihan hirveesti saatu tota cobblestone, mutta täällä on lisää, heitetään noin diorit tonne noin, näin. Ani tässä on muuten creeperi jossain piilossa äsken. Se vaan kriipassi ja mihinkä se meni. Mä en tiedä, nyt syödään muttoni. On aika hyvän makosta. Kastikin vaan puuttu. Tota, punainen punahillo mustikka keitto. Semmonen ruskea kastike. Tai joku semmonen, mitä näet on. Joo, mutta mä nyt haluaisin tietää, että onko tässä hyvä semmonen keskikohta jossain. Pitää laskea kohta, mennä tuonne ylös. Paitsi että, pitäisikö tehdä eka? Vai mut hittu, kun se pitää tehdä silleen, Kun mä haluaisin, että se menisi silleen vähän sivuuttaen, niin saako se tehty mitenkään nätisti? En tiedä, tai sit vaan, en mä tiedä. Tehdään semmonen vaan, että pistetään tästä näin. Käydään katsoa tuota ylhäältä, että onko siellä keskikohta. Jos ei oo, niin sit vähän rupeaa ahistaa, mutta jos on, niin sitten ei ahista ihan hirveästi. Okei, sit me halutaan laskea, tai tehdään tähän eikä näin. Tuolla lailla, näin. Elikkä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, fuck. Eiku hei, se meni ihan hyvin. Meni ihan hyvin. Elikkä tota... Se on jossain tässä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Noin, se on ihan ollut siinä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Joo! Tässä on keskikohta. Nice! Okei, pistä sinne muuten vähän torkeet, ettei tuu mörkö. Sitten tuo pois. Sittenhän tänne taas samanlainen. Tähän tännekin tommonen... Yhtä korkea kuin toi. Nyt mä vaan haluan... Tosta noin, oisko tossa? On se tässä. Tähän tohon. Tähän näin. Noin, sit vähän näin tossa. Joo, tästä tulee erittäin siisti. Tehdään tämmönen kolmijalkainen. Eikö mä meinasin, että tekis semmosen kuusijalkaisen, semmosen hämähäkin näköisen tyylin, mutta se vähän menee vähän liika vaikea tähän. Tai ei se vaikea, mutta sitten on tyhmän näköinen, että tehdään nyt tämmönen vaan. Se olisi ollut hyvän näköinen, kun se olisi vaan näyttänyt siitä, että se kävelee tässä niin kuin tonne päin tai jonnekin päin. Sitten olisi ollut tuossa se torso, semmoinen pyörä, niin se olisi blendannut hyvin tuohon noin. Mutta joo, katsotaan. Tätä voi päivittää ne joskus, jos tuntuu siltä. Pistän semmoinen upgrade-kitin vaan, käy hakea jostain kaupassa silleen, että nyt tarttis hämähäkki-kittiä. Mitä hämähäkki kittii kuulla jostain autokaupasta kaiken piltemassa kysyä, että onko se tämmöstä, no ei oo kuule, ai jaa, no en mä siitä tosta, aha, ei sitten, mä menen tänne, mut mites mä nyt tän teen, lähdetään tosta liikkeelle, katsotaan mitä tapahtuu, mites nää meni, okei ne meni niinku tästä lähti, pistääks noin viekkuun tälleen näin, ihan se on silleen kahdestaan siis sitten. Tohon noin sit lähtee tästä vaan eteenpäin, toi ei kuulu tohon. Sit toi varmaan pitää ottaa, joo nää pois, vähän ylimääräistä meni sinne. Pitäis tonne alas. Eiku hetkinen, eiku joo, näin. Ja näin ikään. Juu, sit
kovaa hommia. Katsotaan, mihin saanko me riittää kobblestone. Like so. Tuohon. Siihen vaan. On kyllä nätin näköistä cobblestone, mä tykkään. Silloin ennen vanhankin kaikki linnat tehtiin kivestä. Kannettiin siellä käsillä vaan hirveästi kiveä sinne Stonehengellekin. Tuli semmonen 50 000 kiloa painama kili. Just se kili tuli sinne, niin kivi meinaa. Jätkät kantossa sinne, niin ei ollut auto eikä mitään kuormasysteemejä tällaisia. Ollaanko me oikea korkeudella? Ollaan. Silloin oli kyllä niinku rautasta meininki. Nykyään kukaan jaksaisi nostaa omaa persettään penkiltä, helvetti, kun ahistaa niin paljon tälleen. Joo, ei oo Stonehengei tullu nykyaikana. Ei oo sitä henkeä. Stonehenke. Kiven henki. Olisiko hyvä biisin nimi? Kivin henki. Kivi. Just se. Okei, nyt. Ei tortsia pysty hakkaamaan. No pystyy hakkaamaan, mutta kestää vähän kauan. Mennään tänne, pistän noin nämä näin tohon. Näppärää. Okei. Hitto, meni vähän korkealle. Otas vähän korkeutta pois. Onks meidän tosiaan noita? Ei. Ups. Mä halutaan mennä vähän tonne päin, että saadaan pistetty noin loipista. Nöbytki. Noin! Joo, hei, voitais tehdä tonne ylös toi meidän farmi. Oisko mitään ideaa? Siihen voisi olla. Tähän näyttää jotain tommosen niinku Star Warsissa. Ei varsin, kun Star Trekissa on se Klingonien alus. Se Bird of Prey. Vähän näyttää siltä, kuulkaa. Vähän kyllä tommonen derppi. Mä haluaisin kyllä ehkä tota semmonen niinku pyöreämmäksi. Se tulisi vähän pyörämmäksi, jos noin pistäisi vähän tuonne päin. No, antaa sen tuolla tolleen tässä vaiheessa vielä. Sitähän voidaan korjaa aina väliin, jos siitä tuntuu. Nyt ei tunnu siitä, mä lähtisin korjaamaan näitä. Yeah. Okei. Okay. Sitten me tarvitaan joku semmonen reitti tonne ylös. No siis, eikö se nyt voisi vaan tehdä tästä näin, kuulkaa? Onks tähän idis hyvä? Katsotaas, miten mä saan ton tohon silleen kivasti. Tuosta. Noin pois. Tästä tullaan ylös. No toi nyt on kyllä vähän tolleen tossa. Mä haluan kumminkin tohon noin. Vai pistänkö mä ton vaan kiinni kokonaan? Pistetään se kiinni kokonaan. Pistetään tohon, kuulkaa, tolleen vielä. Niin näyttää ihan hienolta. Itse asiassa tehdään tälleen. Tehdäänpäs näin sittenkin. Otan tosta pari pois. Noin. Sitten heitään tohon. Noin. Nyt se näyttää ihan jebalta. Kyllä. Ihan hitosti parempi. Eiks je? Siitä jos halutaan, niin voidaan pistää kuulkaa tähän vielä tälleen. Tässä päästään silleen aika näppärästi tänne näin. Aika hienoa. Sitten tänne vaan tehdään tälleen samalla lailla. Joo. Noin. Onks nyt samalla? On. Joo. Tässä voisi olla kaikki cobblestone, mitä tähän nyt tulee, koska sitä on niin hillittömän ikävä keräillä. Voitaisiin tehdä tosta plänkistä lattia. Katsotaan, jos joskus tehdään vielä tohon noin neljäs jalka tonne noin. Mut joo, otetaan tosta vähän tommoset birchi. Birdsi. Pistää sitä vähän tänne. Jatketaan sitä muuta vähän tonne päin. Voidaan tehdä valmiiksi toi jo tohon noin. Sitten oho.
taas meidän kirveskätä se. Mä muuten haluan käydä nukkumassa just. Sitten tota... Hetkinen. Juu. Noin. Siihen tuli sellaiset highlightit. Sitten jatketaan tuossa seinä, kun lattia tuolla toisella puolella. Nyt mennään nukkumaan, niin kun tulee mörkö päälle. Voitaisiin melkein siirtää meidän sänky tuonne noin. Sinne siirtää sänky. Kaikki muutkin. Joo, mitä? 10 minuuttia on autettu. All right. Yes. Ottaas tuota, meidän vissiin oli, onhan täällä hitosta puuta, aika näppärä, pörtsikin oli lisää vielä. Aivan hito hienoa. Aha, siellä on joku varjossa. Olisiko hullumpi ajatus, jos tekis tosta noin kuilun tonne alas, ja tekis sinne tunnelit, missä sitten kaivetaan. Ja siinä on sitten semmoinen kierreporras systeemin kautta joku muu systeemi, millä tullaan sitä aina ylös. Se voisi olla aika makea. Tähän nimittäin mahtus. Aika helpostikin. Se on semmoinen 4x2 leveä semmoinen, sen kokoinen keskiö siinä, niin sitten se ympärillä menee noin cobblestone stairs tai joskus tommoset. Tai sitten ihan vaan slabeen. Ja siihen olisi niinku... Siihen mahtuisi aika hyvin. Pitää kattoa. Mut nyt! Pistetään taas vähän lisää cobblestoneja. Ei mitään cobblestoneja, kun tätä... puuta. Tehdään tähän puulattia. Siihen tuli taas 2 palikkaa. Sehän meitä ei haittaa. Siihenkin tuli tuplat. Tuplapäivät. Noin. Aikaa nättiä, kuulkaa. Okei. Mites me tehdään noit huoneet sitten tänne? Vai onks tää semmonen central hubi vaan tästä näin? Tehdään tuohon seinät. Siihen tuli semmonen joku... semmonen kupla. Joo. Siihen niinku näistä näin lähtis ylöspäin. Täällä samaa tyylillä. Mut ehkä puulla tehdään se sitten. Oh shit. Puulla tehdään, kattokas tonne noin. Vähän ylöspäin. Sitten tehdään sinne niin huone. Tonne huone. Sittenhän tonnekin huone. Yhteen tulee meidän mesta, missä me nukutaan. Yhteen voisi olla varasto. Ja yhteen tulee ainakin se tota... mikä tää on? Farmi. Aika siistii. Mä kyllä vähän luulen, että me tarvitaan oikeesti lisää cobblestoneja. Mä voin joskus varovasti käydä tuo off-camera hakkaamassa vähän cobblestoneja, niin. Ei tarvi sitä nauhoitella koko ajan. Ja jos mä kuolen, niin... ah, juma, sit mä kyllä itken. Tehäs tästä... vähän pyörempi. Pistetään sen tolleen, pari tolleen. Hetkinen. Tuui pois. Pistetään nää vielä tähän. Tuolla lailla. Sitten tähän tulee vielä. Okei. Siihen loppu kopelosta. Mutta otetaan noin pois, kun näitä ei tarvita tässä näin. Niin voidaan heittää toi tuohon. Joo, nyt se on vähän tommonen pyörimmän tuntunen. Vähän paremman näköinen. Joo. Tohon vois pistää muuten raakapuula. Mulla nyt täytyy aika paljon. Jos sen sais silleen nätisti. Tälleen näin. Mites mä saisin ton sitten? Pistää...
Pistetään noin. Vai pistetäänkö... Pistetään silleen pystyyn. Pistetään pystyyn mieluummin. Jos se menee pystyyn siellä. Katsotaas miltä se näyttää. Saanko mä pystyyn? Miksä me pysty, hei? En mä pysty! No kyllä sä nyt pystyt! En pysty! Ei sit. Pitääks mä pistää sen joku tämmönen juttu alle? Pitää. Voinko mä pistää tästä? Meni nyt vaikeeks. No. Tehdään sit näin. Käydään hakkaan noista pois jossain vaiheessa. Koska mä haluun tähän semmoset mageet hässäkät. Vähän niinku tämmönen seinä. Käydäs kattoo. Napataan noin vielä tosta. Jos saadaan. Kaikki mitä saa nyt pois. Joo, sit toi... Alusta pitää käydä alusta jollain. Vaikka ollaan läbellä. Sekin kyllä tähän sitten off-kameralla. Se on nimittäin niin vaivallinen juttu, että pitää säätää. Mut joo, kyllä se sit pikkuhiljaa lähtee muodostuu. Jätetään tämän tähän näin, jatketaan ensi kerralla lisää. Ihmetellään se jotain ihmeellisiä juttuja tälleenä. Ja... Hei, kyllä se siitä lähtee. Meidän palatsi etenee. Ei ole ennen tuommoista tehtykään. Oho, heitin kirveen seinä, mutta heitä. Okei, hei. Kiitos, kun olette taas mukana tässä meidän ihmeellisessä seikkailussa. Katsotaan ensi kerralla, mitä tapahtuu. Raakapuuta on ihan hyvin vielä, mutta tuossa on metsää vielä, jos tarvitaan, niin käydään hakkaa sitä puuta. Mä tosiaan käyn hakkaa jossain vaiheessa tota kopastonia tuossa off-kameralla ehkä. Joo, sitten niitä tarvitaan jonkun verran pikkasen. Ja silleen. Ja puutakin kyllä tarvitaan ihan näppärät määrät. Jep. Sen kyllä voisi pistää ehkä... Katsotaan pistäänkö cobblestone slabelle toi... Se kyllä pitää pistää cobblestone slabelle, jos ne pystyy ehkä tekemään semmosia cobblestone slabeja. En muista. Kokeillaan nopeasti, otan tässä muutama cobblestone tosta seinästä. Katsotaan pystyykö tekemään. Ei hitto, kyllähän niitä pystyy tekemään. Tottahan toki niitä pystyy tekemään. On myös senkin tehnyt niitä. Miksi niitä pystyisi tekemään? Joo, siis sieltä tuli. Pistetään niin, että se läpeä toi alapuoli tosta. Silleen näppärän näköiseksi. Tälleen. Okei, ei muuta. Jätetään tää tähän näin. Hei, pistäkäs kommentti, että minkälaista redstone-systeemiä tehdään tänne näin. Ja tää on tosi simppeli. Tähän on tovi vaan. En osaa mitään ihan himmeä tehdä. Mut joo. Ne olisi kyllä pitänyt ovet suunnitella etukäteen, jos haluat tehdä tohon vielä jotain ovi tohon noin. Kyllähän me tilaa on tossa ihan hitosti täällä näin. Tehdään sitten joku semmonen siisti ovi, mikä aukeaa meneekin. Niin kuin ovi pitäisikin mennä. Ja tossa on vähän tyhmä ovi silleen, että aukeaa vaan. Eikä mene kiinni. Se on semmonen niinku kertakäyttöinen. Avaat oveni paskaksi. Tai sit pistät kiinni sen rikki, niin sit se on taas auki. En tiedä. Mut joo, hei. Katsotaan ensi kerralla, mitä saadaan aikaa. Mitä tehdään? Onko käynyt kaivan koplostoneen? Ja tälleen. Voitais se timanttiin hakku tehdä vaikka. Käydä etsiä obsidiania. Tai itse asiassa me voitais tehdä vesiämpäreitä ja heittää laavan päälle, niin saatais nopeammin. Okei, mut hei, ei mitään. Nähdään ensi kerralla. Tehdään silleen. Näin. Alright, moro.